Oppitunti 1. Myynnin lisääminen. Kyllä, se oli hienovarainen, mutta tehokas. Uskon, että se lisää myyntiä merkittävästi. Olen täysin samaa mieltä. Joskus pienimmillä muutoksilla voi olla suurin vaikutus. Täsmälleen. Ihmiset eivät usein huomaa, kuinka paljon pieni säätö voi parantaa heidän kokemustaan. Ja se osoittaa, että kiinnitämme huomiota asiakaspalautteeseen, mikä on elintärkeää. Täysin. Asiakkaat arvostavat, kun yritykset mukautuvat heidän tarpeisiinsa. Se todella rakentaa luottamusta ja voi johtaa pitkäaikaiseen uskollisuuteen. Se on oikein. Odotan innolla tämän strategian tuloksia. Minä myös. On jännittävää seurata muutoksia ja nähdä, miten asiakkaat reagoivat. Jatketaan innovointia, se on avainasemassa pysymiseen näillä kilpailuilla markkinoilla. Oppitunti 2. Walmartin menestys. Alhaisten hintojen ja ystävällisen palvelun yhdistelmä on Walmartin menestyksen perusta. Kyllä, on vaikuttavaa, kuinka he ovat onnistuneet säilyttämään tämän tasapainon vuosien ajan. Täsmälleen. Asiakkaat tuntevat olonsa arvostetuiksi, kun he saavat erinomaista palvelua hyvien tarjousten ohella. Se on totta. Siksi ihmiset palaavat myymälöihinsä. Lisäksi niiden laaja tuotevalikoima houkuttelee myös monipuolisen asiakaskunnan. Ehdottomasti. Ostajat tietävät löytävänsä kaiken tarvitsemansa yhdestä paikasta. Se on voittoisa kaava, joka muiden jälleenmyyjien tulisi ottaa huomioon. Varmasti. Samankaltaisten strategioiden mukauttaminen voisi hyödyttää monia yrityksiä. Katsotaanpa, kuinka muut yritykset yrittävät kilpailla Walmartin lähestymistavan kanssa. Oppitunti 3. Hotellin palvelut. Ilmainen wifi on hieno etu. Onko jotain muuta, mitä tarvitset? Kyllä, mietin, sisältyykö aamiainen huoneen hintaan. Hyvä kysymys. On tärkeää aloittaa päivä hyvällä aterialla. Täsmälleen. Runsas aamiainen voi todella antaa sävyn päivälleni. Haluan tarkistaa hotellin käytännöt nähdäkseni, mitä se sisältää. Arvostan sitä. Se auttaa minua suunnittelemaan aamuni paremmin. Jos aamiainen ei sisälly hintaan, voimme etsiä hyviä vaihtoehtoja lähikahviloista. Se kuulostaa hauskalta idealta. Rakastan paikallisten nähtävyyksien löytämistä. Huolehditaan siitä, että vierailumme on mahdollisimman miellyttävä. Oppitunti 4. Kilpailevat voimat. Historian aikana Euroopan maat kilpailivat keskenään voimakkaimmista. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka nuo kilpailut muokkasivat maanosan kehitystä. Täysin. Jokainen kansakunta halusi laajentaa vaikutusvaltaansa ja aluettaan. Ja tämä kilpailu johti usein merkittäviin konflikteihin ja liittoutumiin. Täsmälleen. On mielenkiintoista nähdä, kuinka nämä tapahtumat vaikuttavat politiikkaan vielä tänä päivänä. Varmasti. Historiallisilla kilpailuilla voi olla pitkäaikaisia vaikutuksia maiden välisiin suhteisiin. Tutkitaan lisää, kuinka nämä kilpailut vaikuttivat kulttuuriin ja yhteiskuntaan. Hieno idea. Historian ymmärtäminen auttaa meitä ymmärtämään nykypäivää paremmin. Odotan innolla, että pääsen sukeltamaan syvemmälle tähän historialliseen dynamiikkaan. Oppitunti 5. Ostosmatka. Ei ongelmaa ollenkaan. Tehdään siitä hauska ostosmatka yhdessä.
Täysin. Soppailu on aina hauskempaa hyvässä seurassa. Olen samaa mieltä. Lisäksi voimme auttaa toisiamme löytämään parhaat tarjoukset. Kyllä, ja voimme jakaa mielipiteitä siitä, mikä näyttää hyvältä ja mikä ei. Täsmälleen. On aina mukavaa saada toinen mielipide tavaroita valittaessa. Ja voimme pitää taukoja välillä napsaillaksemme välipalaa tai kahvia. Se kuulostaa täydelliseltä. Se pitää energiamme yllä, kun teemme ostoksia. Tehdään lista siitä, mitä tarvitsemme hyödyntääksemme aikaamme. Hieno idea. Ennakkosuunnittelu tekee matkastamme tehokkaamman. Oppitunti 6. Maagiset hetket. Tapa, jolla aurinko nousee tai laskee, on todella maaginen. Se kiehtoo minua aina. Minusta tuntuu samalta. Niissä hetkissä on jotain niin rauhallista. Täsmälleen. Taivaan värien vaihtumisen katseleminen on lumoavaa. Se antaa minulle rauhan tunteen ja auttaa minua arvostamaan luonnon kauneutta. Kyllä, se on muistutus siitä, kuinka kaunis maailma voi olla. Joskus vain istun ja hyväksyn kaiken, unohtaen huoleni. Se on ihana tapa latautua. On tärkeää löytää ne hetket. Täysin. Yritetään saada pian yhdessä auringonnousut tai lasku. Rakastaisin sitä. Se on täydellinen tapa olla yhteydessä luontoon. Oppitunti 7. Koulutuskriisissä. Koulutusjärjestelmämme on myös kaauksessa, kun opiskelijat ja opettajat kamppailevat leikkauksia vastaan. On hälyttävää nähdä, kuinka nämä ongelmat vaikuttavat oppimisympäristöihin. Täysin. Vähemmän resursseja tarkoittaa vähemmän tukea sekä opiskelijoille että opettajille. Kyllä, ja se johtaa usein lisääntyneeseen stressiin ja turhautumiseen luokkahuoneessa. Olen huolissani tämän pitkän aikavälin vaikutuksista tuleviin sukupolviin. Minä myös. Koulutus on ratkaisevan tärkeää henkilökohtaisen ja yhteiskunnallisen kasvun kannalta. Meidän on puolustettava koulujen rahoituksen ja tuen parantamista. Ehdottomasti. On tärkeää varmistaa laadukas koulutus kaikille. Lähdetään mukaan yhteisön ponnisteluihin näiden ongelmien ratkaisemiseksi. Oppitunti 8. Reppuvinkkejä. Reppumatkailijoiden on kustannustehokasta ja helpompaa löytää kohtuuhintaista majoitusta. Tuossa on järkeä. Budjettivaihtoehdot voivat todella auttaa matkustajia säästämään rahaa. Täsmälleen. Lisäksi se mahdollistaa enemmän joustavuutta matkasuunnitelmissa. Onko sinulla erityisiä suosituksia budjettiystävällisille paikoille? Kyllä. Hostellit ja majatalot ovat yleensä loistavia valintoja reppumatkailijoille. Olen kuullut, että ne tarjoavat usein mahdollisuuden tavata myös muita matkailijoita. Täysin. Se on loistava tapa saada uusia ystäviä tutkiessasi. Ja verkostoituminen muiden reppumatkailijoiden kanssa voi johtaa hyödyllisiin matkavinkkeihin. Tehdään luettelo budjettimajoituksista, jotka on vierailtava seuraavaa matkaamme varten. Oppitunti 9. Terveyden palautuminen. Juuri niin kuin lääkäri käski minun tehdä. Ei mennyt kauaa, kun tunsin oloni taas hyväksi. Se on upeaa. On hämmästyttävää, kuinka neuvojen noudattaminen voi johtaa nopeaan toipumiseen. Kyllä, luulen, että haluaisin sisällyttää enemmän terveellisiä tapoja rutiiniini.
Se on hieno idea. Terveenä pysyminen on avainasemassa tulevien ongelmien ehkäisyssä. Olen samaa mieltä. Haluan keskittyä syömään hyvin ja treenaamaan säännöllisesti. Ne ovat välttämättömiä hyvän terveyden ylläpitämisen kannalta. Harkitsen myös mindfulness-käytäntöjä stressin vähentämiseksi. Se kuulostaa hyödylliseltä. Mielenterveys on yhtä tärkeä kuin fyysinen terveys. Tuetaan toisiamme näiden positiivisten muutosten tekemisessä. Oppitunti 10. Inuiittimetsästys. Tiesitkö, että hylkeet nousevat veden pintaan hengittämään? Kyllä, olen kuullut sen. On kiehtovaa, kuinka he sopeutuvat ympäristöönsä. Joskus inuitit metsästivät myös maaeläimiä, eikö niin? Täsmälleen. He luottivat sekä maalta että mereltä toimeentulonsa saamiseksi. Se on täytynyt vaatia syvää ymmärrystä heidän ympäristöstään. Täysin. Eläinten käyttäytymisen tuntemus oli ratkaisevan tärkeää niiden selveytymiselle. Ihailen, kuinka he elivät sopusoinnussa luonnon kanssa ja hyödynsivät kaikkia resursseja. Minä myös. Heidän perinteiset käytännöt ovat tärkeä osa heidän kulttuuriaan. On mielenkiintoista tietää, kuinka nämä menetelmät ovat edelleen merkityksellisiä nykyään. Oppitunti 11. Hotel Fitness. Arvostan sitä, onko hotellissa kuntosali tai kuntokeskus. Kyllä, on. Se on täysin varustettu nykyaikaisilla kuntolaitteilla. Se on hienoa kuulla. Haluan aina pysyä aktiivisena matkoilla. Täysin. Se voi todella auttaa ylläpitämään rutiiniasi myös poissa kotoa. Täsmälleen. Huomaan, että harjoittelu auttaa myös rentoutumaan pitkän päivän jälkeen. Varmasti. Lisäksi se on hyvä tapa tutustua uusiin kuntoilutunneihin, jos ne tarjoavat sellaisia. Olen innoissani voidessani tarkistaa sen. Voisin kokeilla luokkaa tai 2, kun olemme täällä. Kuulostaa hauskalta suunnitelmalta. Otetaan kaikki irti mukavuuksista. Ehdottomasti. On mukavaa, että meillä on vaihtoehtoja pysyä kunnossa matkamme aikana. Oppitunti 12. Sirkusjännitys. Näimme kaiken, kun bändi alkoi soittaa kovaa musiikkia. Sen on täytynyt luoda niin jännittävä tunnelma. Kyllä. Ja sitten kehämestari tuli ulos isolla korkealla hatulla, eikö niin? Täsmälleen. Pidän siitä, kuinka he luovat sävyn koko esitykselle. Energia ilmassa oli sähköistä, ja kaikki olivat niin innokkaita näkemään teot. On hämmästyttävää, kuinka esitys voi tuoda ihmisiä yhteen. Muistan, kuinka kaikki hurrasivat ja taputtivat. Se tuntui taikalta. Kyllä. Odotus ennen jokaista esitystä oli jännittävää. En malta odottaa, että pääsen toiseen sirkukseen, se on niin ainutlaatuinen kokemus. Oppitunti 13. Linja-autoliput. Ei, ne ovat erillisiä. Voit ostaa bussilipun bussista tai asemalta. Se on hyvä tietää. Se tekee siitä kätevän matkailijoille. Täsmälleen. Pidän siitä, että voin valita, mistä ostaa lippuni. Kyllä, ja vaihtoehtojen käyttö voi säästää aikaa, varsinkin jos sinulla on kiire. Arvostan myös sitä, että linja-auton kuljettajat ovat yleensä avuliaita ohjaamaan matkustajia. Täysin. Se helpottaa paljon julkisen liikenteen navigointia.
Onko mielestäsi parempi ostaa liput etukäteen? Se voi olla, varsinkin kiireisinä matkakausina, kun kysyntä on korkea. Tuossa on järkeä. Pidän sen mielessä seuraavalla matkalamme. Oppitunti 14. Uinti ja ruokavalio. Uinti kuulostaa mahtavalta. Noudatatko myös tiettyä ruokavaliota? Kyllä, yritän syödä tasapainoisesti tukeakseni kuntoilurutiiniini. Se on fiksu lähestymistapa. Millaisiin ruokiin keskityt? Korostan kokonaisia ruokia, kuten hedelmiä, vihanneksia ja vähärasvaisia proteiineja. Tuo kuulostaa terveeltä. Minun pitäisi harkita niiden lisäämistä aterioihini. Ehdottomasti. Kyse on tasapainon löytämisestä ja siitä, mikä toimii kehollesi. Olen samaa mieltä. Lisäksi nesteytyksen pysyminen on avainasemassa, varsinkin uidessa. Täysin. Vedellä on valtava rooli yleisen terveyden ja suorituskyvyn kannalta. Juon paljon vettä ennen ja jälkeen uinnin. Oppitunti 15. Muinaisten raunioiden tutkiminen. On niin monia muinaisia raunioita tutkittavana, se on kiehtovaa. Täysin. Jokainen sivusto kertoo tarinan siellä kerran kukoistaneesta sivilisaatiosta. Entä kuljetus? Pitäisikö minun mennä bussilla vai vuokrata polkupyörä? Molemmilla vaihtoehdoilla on etunsa riippuen siitä, kuinka pitkän matkan haluat matkustaa. Kyllä, pyörän vuokraaminen voisi antaa meille mahdollisuuden nähdä enemmän lyhyemmässä ajassa. Täsmälleen. Lisäksi se on hauska tapa nauttia maisemista matkan varrella. Pidän siitä ajatuksesta. Pyöräilyhistorian halki kuulostaa uskomattomalta. Varmasti. Katsotaanpa parhaat reitit seikkailullemme. Odotan innolla, että pääsen tutustumaan näihin muinaisiin paikkoihin yhdessä. Oppitunti 16. Sopimuksen viimeistely. Hyvää huomenta. Olen iloinen, että voimme tavata tänään viimeistelemään sopimuksen. Hyvää huomenta. Kyllä, olen odottanut tätä keskustelua. Meille molemmille on tärkeää varmistaa, että kaikki on kunnossa. Täysin. Selkeä viestintä auttaa välttämään väärinkäsityksiä. Olen samaa mieltä. Käydään läpi yksityiskohdat varmistaaksemme, että olemme linjassa. Tuo kuulostaa suunnitelmalta. Minulla on kaikki tarvittavat asiakirjat valmiina. Täydellinen. KU:n saamme tämän valmiiksi, voimme edetä sujuvasti. Kyllä. Olen innoissani nähdessäni suunnitelmamme toteutuvan. Tehdään tästä kokouksesta tuottava ja tehokas. Oppitunti 17. Lentäminen Lontooseen. Tietenkin. Minne aiot mennä? Haluan lentää New Yorkista Lontooseen lomalle. Se kuulostaa fantastiselta. Lontoolla on niin paljon tarjottavaa matkailijoille. Kyllä, en malta odottaa, että pääsen tutkimaan sen historiaa ja kulttuuria. Oletko jo varannut lentosi vai etsitkö vielä? Etsin edelleen parhaita tarjouksia. Haluan varmistaa, että saan hyvän hinnan. Se on fiksua. Shoppailu voi todella säästää rahaa. Täsmälleen. Lisäksi toivon löytäväni suoran lennon mukavuuden vuoksi. Se helpottaisi ehdottomasti matkaa.
Oppitunti 18. Ruoanlaittoideoita. En ole koskaan aiemmin käyttänyt hidasta liesiä, aion kokeilla. Se on jännittävää. Hitaat liedet voivat tehdä aterioiden valmistamisesta paljon helpompaa. Onko muita ideoita, mitä voisin kokata siinä? Voit valmistaa keittoja, muhennoksia tai jopa herkullisia vuokaruokia. Nuo kaikki kuulostaa hienolta. Rakastan runsaita aterioita, jotka on helppo valmistaa. Täsmälleen. Lisäksi maut kehittyvät kauniisti hitaasti kypsennettynä. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan erilaisia reseptejä. Sinulla on hauskaa kokeilla uusia ruokia. En malta odottaa, että pääsen jakamaan ruoanlaittoseikkailuni kanssasi. Oppitunti 19. Keskustelun nauttiminen. En voisi olla enempää samaa mieltä, on ollut mahtavaa jutella kanssasi. Minusta tuntuu samalta. Tällaiset keskustelut ovat aina virkistäviä. Täsmälleen. On mukavaa jakaa ideoita ja oppia toisiltaan. Täysin. Nautin siitä, että voimme keskustella niin monista eri aiheista. Minä myös. Se saa jokaisen kokouksen tuntumaan tuottavalta ja nautinnolliselta. Varmistamme, että tämä keskustelu jatkuu tulevaisuudessa. Ehdottomasti. Odotan jo innolla seuraavaa keskusteluamme. Sama täällä. On aina ilo olla yhteydessä sinuun. Ensi kerralla sitten. Oppitunti 20. Jännittäviä yllätyksiä. En malta odottaa nähdäkseni heidän reaktioidensa, kun tuomme heidät kotiin. Siitä tulee korvaamaton. Voin jo kuvitella heidän kasvonsa valaisevan. Täsmälleen. Heillä ei ole aavistustakaan, mitä olemme suunnitelleet heille. Se on niin hauska yllätys. Rakastan pitää asiat jännittävänä. Minä myös. Se tekee hetkestä vielä erikoisemman, kun he ovat yllättyneitä. Lisäksi se osoittaa, kuinka paljon välitämme heistä ja haluamme tehdä heidät onnelliseksi. Uskon, että se luo muistoja, joita voimme kaikki vaalia tulevina vuosina. Täysin. Varmistetaan, että tallennamme heidän reaktiot videolle. Hieno idea. Niitä hetkiä on niin hauska muistella myöhemmin. Oppitunti 20. Lippumuistutus. Muista ostaa liput esitykseen. Hae ne ennen esitystä, lupaan. Se on täydellinen. On erittäin tärkeää saada ne etukäteen. Kyllä, varsinkin kun se on suosittu tapahtuma ja saattaa myydä loppuun. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että meillä on myös hyvät istuimet. Tarkistan istumataulukon valitakseni parhaat paikat. Mahtava. Odotan todella innolla tätä esitystä. Minä myös. Siitä tulee uskomaton kokemus meille molemmille. Suunnitellaan tapaava aikaisin, jotta voimme napata välipalaa etukäteen. Oppitunti 22. Varaukset. Hoidan matkamme varaukset. Se kuulostaa hienolta. Tarvitseeko sinun huolehtia jostain muusta? Älä vain unohda pakata aurinkovoidetta ja hattuja rannalle. Hyvä soitto. Emme todellakaan halua palata auringossa. Täsmälleen. On niin mukavaa rentoutua ja nauttia auringosta turvallisesti. En malta odottaa, että pääsen tuntemaan hiekkaa varpaideni välissä.
Minä myös. Varmistetaan, että meillä on kaikki valmiina hauskaa lomaa varten. Olen niin innoissani tästä matkasta, siitä tulee mahtavaa. Kyllä, nautitaan joka hetkestä ja luodaan upeita muistoja yhdessä. Oppitunti 23. Pizzailta. Tomaattikastike valkosipulilla ja basilikalla. Nam. Kyllä, se lisää niin ihanan maun pizzaan. Tarvitsemmeko reseptimme erityisiä juustoja? Mielestäni tuore mozzarella olisi täydellinen tuohon klassiseen makuun. Hieno idea. Se sulaa kauniisti ja täydentää kastiketta. Lisäksi voisimme lisätä ripaus parmesaania lisämakua varten. Kyllä. Se tekee siitä vielä herkullisemman. Muista kerätä kaikki ainekset ennen ruoanlaiton aloittamista. Varmasti. En malta odottaa, että pääsen viettämään pizzailtaa yhdessä. Oppitunti 24. Usko ja epäily. Ja niin sinä ja nuo muut ette epäillyt syytänne, ja teillä oli oikeus olla epäilemättä. Täysin. Uskominen johonkin voi olla uskomattoman voimakasta. Kyllä, on innostavaa nähdä, kuinka vakaumus voi saada aikaan myönteistä muutosta. Olen samaa mieltä. Kun ihmiset pysyvät lujina uskomuksissaan, se herättää toimintaa. On tärkeää uskoa visioomme ja toimia sen eteen. Ehdottomasti. Yhdessä voimme voittaa haasteita ja saavuttaa tavoitteemme. Rakastan tätä ajattelutapaa, se luo yhtenäisyyden ja tarkoituksen tunteen. Kyllä. Tuetaan jatkossakin toisiamme pyrkimyksissämme. Olen innoissani siitä, mitä voimme saada aikaan yhdessä. Oppitunti 25. Ruokavaliot. Pidätkö mausteisesta ruuasta? Ei oikeastaan, pidän mieluummin miedoista makuista, ollakseni rehellinen. Tuossa on järkeä. Mausteinen ruoka voi olla ylivoimaista joillekin ihmisille. Täsmälleen. Nautin siitä, että saan maistaa kaikki ruokalajin ainekset. Arvostan sitä myös. Miedot maut mahdollistavat usein hienovaraisemman. Kyllä. Lisäksi on helpompi nauttia ateriasta ilman, että lämpö häiritsee minua. Ymmärrän täysin. On niin monia herkullisia mietoja ruokia, joita voit kokeilla. Täysin. Tutkitaan joitain reseptejä, jotka sopivat makuun. Haluaisin sen. Ruoanlaitto makujen kanssa, joista nautimme, on hauskaa. Oppitunti 26. Demokratia ja visio. Meidän on pidettävä vanha demokratiamme ikuisesti nuorena muinaisen oikeudenmukaisen yhteiskunnan näkemyksen ohjaamana. Täysin. Demokratian periaatteiden säilyttäminen on ratkaisevan tärkeää tuleville sukupolville. Kyllä, se vaatii meiltä kaikilta jatkuvaa ponnistelua ja sitoutumista. Olen samaa mieltä. On tärkeää muistaa yhteiskuntaamme muovaavat arvot. Yhdessä voimme varmistaa, että demokratia säilyy elinvoimaisena ja merkityksellisenä. Ehdottomasti. Koulutus ja tietoisuus ovat avainasemassa tämän vision ylläpitämisessä. Minua inspiroivat ne, jotka kannattavat positiivista muutosta yhteisössämme. Minä myös. Heidän omistautumisensa muistuttaa meitä vallasta, joka meillä kansalaisina on. Jatkakaamme demokratiaa ja oikeudenmukaisuutta edistävien aloitteiden tukemista.
Oppitunti 27. Tarinoiden jakaminen. Hän kertoi minulle monia tarinoita ollessaan nuori tyttö. Se kuulostaa ihanalta. Minusta on mukava kuulla ihmisten aiemmista kokemuksista. Kyllä, se tuo yhteyden ja ymmärryksen tunteen. Täysin. Nauroimme ja opimme tuntemaan toisemme paremmin näiden tarinoiden kautta. On hämmästyttävää, kuinka henkilökohtaisten tarinoiden jakaminen voi vahvistaa ihmissuhteita. Olen samaa mieltä. Se auttaa rakentamaan luottamusta ja empatiaa ihmisten välille. Pidän keskusteluista, jotka ylittävät pintatason. Kyllä, nuo syvemmät keskustelut ovat usein merkityksellisimpiä. Jaetaan enemmän tarinoita toistensa kanssa. Oppitunti 28. Hintavertailu. Tehokas, joskus. Verrataan hintoja ja saatavuutta. Kuulostaa fiksulta suunnitelmalta. Haluamme varmistaa, että saamme parhaan tarjouksen. Täsmälleen. Aina on hyvä käydä ostoksilla ennen päätöksentekoa. Lisäksi se auttaa meitä ymmärtämään, mitä vaihtoehtoja on tarjolla. Olen samaa mieltä. Markkinoiden tunteminen voi todella auttaa neuvotteluissa. Kyllä. Otetaan aikamme löytääksemme parhaat hinnat. Olen varma, että löydämme hyviä löytöjä matkan varrella. Ehdottomasti. Pidämme silmällä myös mahdollisia erikoistarjouksia. Odotan innolla, mitä voimme löytää. Oppitunti 29. Kampuselämää. Sanomalehdet, pubit ja lounget luovat yleensä miellyttävän ympäristön, joka tekee kampuselämästä miellyttävää. Täysin. On erittäin tärkeää, että opiskelijat voivat rentoutua ja seurustella. Kyllä, nämä alueet lisäävät opiskelijoiden yhteisöllisyyttä. Olen samaa mieltä. On mukavaa, että on vaihtoehtoja sekä opiskeluun että rentoutumiseen. Lisäksi ne tarjoavat mahdollisuuksia kulttuurivaihtoon ja keskusteluihin. Täsmälleen. Muiden kanssa tekeminen näissä ympäristöissä rikastaa yliopistokokemusta. Varmistamme, että hyödynnät kaikkia saatavilla olevia mukavuuksia. Ehdottomasti. Odotan innolla, että pääsen tutkimaan kaikkea, mitä kampuksella on tarjota. Se on loistava tapa luoda muistoja täällä ollessamme. Oppitunti 30. Ruoanlaitto-intohimo. Sama täällä. Ruoanlaitto on aina ollut iso osa elämääni. Ymmärrän täysin. Se on niin iloinen tapa ilmaista luovuutta. Täsmälleen. Tykkään kokeilla erilaisia ainesosia ja makuja. Minä myös. Herkullisen aterian luomisessa tyhjästä on jotain tyydyttävää. Nautin myös luomukseni jakamisesta ystävien ja perheen kanssa. Kyllä. On hienoa nähdä muiden nauttivan tekemisistäsi. Onko sinulla suosikkiruokaa, jota rakastat kokata? Nautin todella kotitekoisen pastan valmistamisesta, se on sekä hauskaa että palkitsevaa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen aina halunnut kokeilla pastan valmistamista tyhjästä. Oppitunti 31. Matkustaminen maailmaan. Maailma ei ole todellakaan pienempi, mutta kaukaisiin paikkoihin on helppo päästä. Täysin. Tekniikan ja matkustusvaihtoehtojen kehityksen ansiosta voimme tutkia niin paljon.
On uskomatonta, kuinka nopeasti pääsemme kohteisiin, jotka joskus tuntuivat niin kaukaiselta. Kyllä, ja se avaa niin monia mahdollisuuksia kulttuurivaihtoon. Rakastan sitä. Matkustaminen antaa meille mahdollisuuden oppia erilaisista elämäntavoista. Täsmälleen. Jokainen matka tuntuu avautumistaan odottavalta seikkailulta. Onko sinulla unelmakohteita, joissa haluaisit käydä? Olen aina halunnut nähdä Japanin sen ainutlaatuisen kulttuurin ja ruoan vuoksi. Kuulostaa uskomattomalta matkalta. Tulen mielelläni mukaan seikkailuun siellä. Oppitunti 32. Matkakokemukset. Olen samaa mieltä. Oletko käynyt missään heistä aiemmin? Kyllä, olen käynyt Pariisissa ja Roomassa. Molemmat olivat unohtumattomia kokemuksia. Nuo kaupungit ovat uskomattomia. Mistä pidit niissä eniten? Pariisissa rakastin taidetta ja tunnelmaa, se tuntui niin romanttiselta. Ja Rooman historia on yksinkertaisesti henkeä salpaava. Arkkitehtuuri on upea. Täysin. Raunioiden läpi käveleminen oli kuin astuisi ajassa taaksepäin. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan uusia paikkoja ja luomaan lisää muistoja. En minäkään. Jokainen kohde tarjoaa jotain ainutlaatuista ja erityistä. Täydennetään matkabukketlistaamme jatkuvasti. Oppitunti 33. Muutoksen hyväksyminen. Tiedätkö, olen miettinyt, kuinka muutos on osa elämää. Se on todella väistämätöntä, eikö? Täysin. On kiehtovaa, kuinka usein vastustamme muutosta, mutta se voi kuitenkin johtaa niin moniin uusiin mahdollisuuksiin. Täsmälleen. Joustavuus voi auttaa meitä sopeutumaan ja menestymään, kun asiat muuttuvat odottamatta. Olen samaa mieltä. Muistan, kun vaihdoin työpaikkaa. Se tuntui aluksi pelottavalta, mutta se avasi minulle niin monia ovia. Se on täydellinen esimerkki. Muutos voi olla pelottavaa, mutta usein se tuo kasvua ja uusia kokemuksia. Kyllä, ja on tärkeää pitää mieli avoimena. Muutoksen hyväksyminen voi johtaa jännittäviin seikkailuihin. Varmasti. Mielestäni tärkeintä on nähdä muutos mahdollisuutena eikä takaiskuna. Oikein. Kyse on perspektiivistä. Jos suhtaudumme muutokseen myönteisesti, voimme oppia navigoimaan siinä paremmin. Rakastan tuota ajattelutapaa. Muistutetaan itseämme pysymään joustavina, kun etenemme urallamme. Oppitunti 34. Vesien suojelu. Se on hieno idea. Voimme säästää vettä myös korjaamalla vuotoja ja käyttämällä matalavirtauslaitteita. Täysin. Pienillä muutoksilla voi olla suuri ero vedenkäytössä. Kyllä, luin, että yksinkertaiset säädöt voivat säästää gallonaa vettä joka päivä. On hämmästyttävää, kuinka paljon vettä hukkaamme tietämättämme. Täsmälleen. Meidän tulee myös rohkaista muita huomioimaan vedenkulutuksensa. Kyllä. Yhteisön toimet voivat lisätä tietoisuutta ja toimia. Tehdään suunnitelma näiden muutosten toteuttamisesta ensin kodeissamme. Hyvä suunnitelma. Se on hyvä alku vesien suojelun edistämiselle. Olen innoissani nähdessäni myönteisiä vaikutuksia, joita voimme tehdä yhdessä.